drive a Maserati. Then she got a body. She be trying to party. She be trying to party. She just moved to LA. Go to UCLA. And she drive a Maserati. Then she got a body. She be trying to party. She be trying to party. Surf for shawty. She just caught the wave. 24 been getting big. Diamonds in her watch, no shades. All these lights on the chain and all I get. Pop one pill, pop two pills. Ruoskareisiin. Hei! Mulla on haasteen, mulla on parempi. Niin ollaan. Joo. Ja tää on paljon parempi. Monta tilaajaa teillä on? Ei, mulla ei mitään YouTube-kanavaa. Tuo aurinkolasit on hieno. Kiitti! Mulla on hienommat. Ja mulla on hienoin paita. Mulla on hieno kruunu. Siis meillä on miitin hienommat paijat, hieno, eikö hieno. Ootkin? No niin, kattokaa. Tää ruoskareisiin. Mulla on kato työn alla, että me sit mainostetaan sitä ensi kerralla tähän kameraan. Niin. Joo. Mä oon täällä miitissä jo tosiaan. Mulla on bisnespuhelu. Juu, moro. Hei, sä halusit YouTube-videoa? Joo. Käyt sitten kattoo ruoskareisiin. Mitäs tyllereitten miittipäivään kuuluu? Ihan pitu hyvä. Hyvä. Joo. Mitäs sulle? Ei tässä ihmeempiä. Tää mä vaan oikein saa käyttää. Kuvaakohan tää? Haloo. Mitkä se kuvaa? Mä en tilannut sen. Onks tää on pitsi mulla ollut samanlainen joskus? Mä en käy poikkaan. Hei, ettepäin. Mikä tää oli ollut? Ettepäin. Se oli Okei, yksi nopea. Yksi nopea. Ota tätä viivat, hei, älä tätä viivat. Miten tää tarkentaa? Hei, vitsi, tää on joku Wild Criminal. Yöllä kädellä. Liini. Nyt lyödään tulille öljykensari eteen. Mynttä! Terve! Miten menee? Ei ihan hyvin tässä. Kamerasta loppui kyllä akku, mutta... Se on tälle pieni haastattelu. Miten on päivä mennyt? Päivä on mennyt erittäin hyvin. Onko mennyt tarreen hyvin? No en mä ottanut kuin parikymmentä mukaan, mutta kaikki meni kyllä heti. No, mikä se auto sulla on tulossa? Se sari on tommonen 350. Millä koneella? 2 litran bensa ja sähkömoottori. Onko etuveto? Takaveto. No ai piru, kerrankin! Nyt ei voi valittaa niin, että sulla on etuveto. Ihan varmaan jotain valitettavaa kyllä siitäkin niin, täytyy. Niin, no ainahan nyt kaikilla on valittamista. Niin. Se on niinku ihan painaa. Mutta kiitos tästä. Kiitos. Katso. Ruusua mä en nyt! Mä et oo enää kuvaillut mua siellä sun pärinä pätkistä. Hei, mä sain lahjan tänne. Tällainen. Se. Vaiheeseen liittyvä.
Oho jumalauta! Nyt on muuten mintti Starlet. Moi! Moro! Mitä kuuluu? Hyttiä vittu isommalla pärrällä vaan. Joo joo! Vittu kun meillä olis pyörä, me pidettäis oikeesti niin vitu hullua vittu. Kyllä me ollaan yritetty, mutta kun ei ole liian tarpeeksi tehokasta pyörää, että näin kaksi isoa äijää pystyy keulissa. Niin! Kyllä te tiedätte, kun öljykensori omistaa sitä öljybisnistä. Ole joo, kahtella. Tää niinku, mulla on tosi tylsää täällä, kun mun oma nainen on viikendeillä ja se jätti mut tänne myyttyy yksin. Niin. Mulla on todella tylsää, mutta ei se haittaa. Mulla on kamera, kelle mä voin... Ette pääs videolle! Hähä! Moi! Onks tää nyt se kuuluisa YouTube? Joo, siis tää on kyllä kamera, mutta siis niinku, kyllä se menee niinku YouTube siis. Hyvä! Siis... Joo. Miten mennään? Ihan hyvin, mites sulle? Mulla mennään tosi hyvin. Näetkö, kun mä heitin äsken semmoset samparat tosi? Vittu. Onko siellä kännissä? Ei. Puhalla tohon. Nollat näyttää hyvä. Hyvä. No mites? Kadvaa. Oi voi. Moi. Tää kuuluu. Ihan hyvä. Hyvä. Mihin oot menossa? Mä en tiedä itekään, mä nyt vaan. Missä niitä naisia vittu? Et vittu. Hei, nyt. Hei jumala. Nyt ne bemari avaa nyt tänne. Niin sitä mä tuun kertomaan teille, että kaikki ihmettelette varmaan, että minkä takia mä pamaan aina Ruoskareisin kanavalle ja tamperelaiset ja näin, niin se öljykeisari alkoi siitä, että joku 3 vai 2 vuotta mä vetelin tosi paljon meihemiä Mankilla Eagle Meetissä ja tykkäsin riehua siellä ja keuleen ja vähän rupettiin tuntemaan Wildroid jätkänä, koska mulla ei ollut kortteja eikä ikinä kiinnipiä ollut, että älkääkö oikeesti ottako malli, se on saatana tyhmää ja ilman korttia kautta ilman kiinnipiä, että ei kannata niin. Niin sit siitä se on niinku ruvennu olemaan ja sit mä oon niinku, kun mulla on mopoilu ollu koko ikäni elämässä ja mä tykkään sitä tehdä tosi paljon ja näin, niin sit se on siitä lähtenyt ja sitten mä, jos sulla on mahdollisuus hommata 2 pyörän, niin tee se. Niinku ruusu, kukkane, niin siinä varmaan vanhat pärinäpätkät niin sieltä ja sitten kun mä oon aromaitten niin komeran kanssa, että mä pystyn olla ihan normaalisti, ei mua niinku, ei tässä mitään ahistavaa oo ja näin, ja sitten niinku, että ei tarvi ihmetellä niinku, että kuka mä oon, kuka on öljykeisari, että Snappi on hassikus 92, jos kiinnostaa yhtään, niin siellä on niinku Snapissa sit pärinäpätkiä ja kaikkea sen muuta, että porukka on tykännyt, mutta en mä tykkää sille, että jos ei mua kiinnosta katsoa, mutta jos niinku kiinnostaa tietää vähän paremmin sitten kuka mä oon kautta näin ja tulkaa käymään Eagle Meetissä oikeesti. Täällä on ihan hyvä menoa. Mun pitäisi tulla käymään siellä päin kautta niinku eri Meetissä mitään, mutta yritätte kysyä, että tuu käymään ja näin. Niin. Moni on sanonut, että mun pitäisi olla tää YouTube-kanava, mutta mulla ei ole ikinä ollut tällä hetkellä, niin ei ole oikein ollut varaa ostaa kamera. Niin sen takia mä oon niin touhunut muitten kameroilla ja näin. Ja sellaista, mutta tilatkaa Ruoskan Racing-kanava. Helvetin mahtavia ukkoja, hyviä videoita. Äkäinen DT, kai te muistatte vanhat vitun klipit, missä piikki DT. Niin kyllä muuten, se on Jyväskylässä tällä hetkellä, niin perkele, että muuten repii. Ja sillä muuten jätettiin S-mussa sinne eteen. Vittu, että muuten röhöteltiin, kun S-mussa jäi sille. Se on semmonen piikki DT ja näin. Fuck it, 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 fu
Mm.